työkeikka osui sen verran likelle aitua legendaarista ammattiautoilijaa, niin mennäänpä käymään kahtelevää mestoja, mitä löytyy täältä kyliltä. Elikkä siinä olisi Sierran nokkamuutos. Elikkä tuo vaaleasininen ja punainen on tosta uudesta nokasta. Sehän nyt eroaa sillä, että se on parikymmentä astetta melkeinpä loivempi millin nostolla, mitä tuo aikaisempi ja karvaa enemmän nostua. Sitten iso ero tulee varmaan, kun mä ison sen nokkien välistä kulumaakin siinä, niin tulee tuossa saksivaiheessa, että siinä on millin luokkaa vähemmän venttiilit yläkuolkohassa auki. Elikkä tilat lisääntyy moottorissa. Ja kiinnimeno kuitenkin tapahtuu liki samaa mitä aiemmallakin nokalla, eli väittäisin, että jos katsotaan tuo vanhan nokaspeksiä, se on joku tommonen, eli millin nostolla asteita ihan tosi rajusti. Sitten avataan tästä tää muutettu malli, niin se on huomattavasti loivempi. Väittäisin, että moottori alkaa toimii tosi paljon paremmin tällä nokalla, mutta sen näyttää penkkistä toimiiko se. Ja tietenkin ensikäynnistys, kyllä se siinäkin kuulee, että pelaako se paremmin vai ei. Mutta nakataan nokka kanteen paikalle ja katsotaan mitä se tekee. Kanneoikaisu homma tosiaan vielä 400 ottanut pois ja lähtee vaan väistää vähän se, että tää on vähän bananasplitti vissiin. Ja 1500 sen jälkeenkään ei ole tilanne vielä kovin häävi. Saattahan tuo olla, että se ei pyöri nokka kanssa kannessa enää. Tää varmaan se testata saa oikastua, niin täytetään vielä koneistella lisää. Varmasti ollut lämmökohillaan tässä vehkeessä kyllä 038 pois ennen kuin tuli dekkipinta puhtaaksi. Varmaan joutuu jo vähän ehkä palotilojakin mittaahan siitä sitten. Ei ole kyllä ihan eilen eikä edes toissapäivänä ollut näin kierua kantta, mutta no kyllä sitä peli vielä tulee. No eihän se nokka pyörinyt, niin tuossa vähän malliksi jokkis öklyydyäkö. Nokkalinja tulee kuntoon. Kyllä kelepaa. Tää vielä semmonen juttu, että katsotaan no kaasuttimekki läpi. Koska siinä kuitenkin aika massiivisia käyntihäiriöitä siinä autossa muutenkin on ollut, että pelkästään ehkä yksi kierroventtiili ja nokka välttämättä niitä
ihan kaikkia selitä, niin katsotaan tämän kaasaretteen sisällön vielä, että mitä siellä näkyypi. No eipä näissäkään mitään erikoisempaa näy. Annetaan niille vähän ilmakylpyä. Tiivisteet, ne on vähän huonot, mutta tai vähän huono tuosta yhdestä kohti, mutta tuo ei vaikuta. Ne ei niitäkään tarvitse laittaa uusia. Tentii, jospa se nokka korjaa sitten kaiken. No joo, pikkusen mennään tökkittämään videoiden tekoa, koska tälläkin hetkellä on istuu väärällä puolella autoa ja tässä työkeikkahommissa Manchesterissa pikku kaupassa piti käydä ostaa vähän juotavaa, että pärjää hotellihuoneessa. Ja semmoista pientä. Mut kyllä tässä videoitakin keretään kuitenkin tekee, ettei se nyt siitäkään ole kiinni, että välissä vähän keikkaakin pukkaa. Mukava näkee vähän maailmaa. Ja jos kerkiää välissä kahtoo jotakin siistiä, niin voiko ottaa näyttää sitä teillekin. Mä tällä reissulla en ole kerennyt yhden mihinkään kahtelee, mutta jospa jollakin toisella. Onhan ollut aikamoisia humoristeja, jotka on tämä kuskin paikan keksinyt väärälle puolelle autoa ja nurinkurisen liikenteen. Mutta näistäkin on selviä. Eikä se kova istuu väärällä puolella ja ajaa päinvastoin. Niin. Mutta oikea ja vasen on ilmeisesti kuitenkin samaa. Kaikki samaisa, niin silläkään sitä pärjää. Ei tästä. Mitenhän se tuolla olisi oikealla puolella ollut. Enpä kerennyt näyttää. Siellä oli tuo Manchester Unitedin potkupallostadioni. Mutta eihän ne toki meitä autoharrastajia niin kauheasti kiinnostakaan. Mut joo, semmoista. No pitihän se nyt vielä sitten yksi kisa käydä kuitenkin kirnauttaan tälle syksyä, niin käypä kahtoo vähän in-car-pätkiä kyseistä kilpailusta.
joo, siinä oli EVK-luokan kyyti. Miikka sinne kävi jotain kylmää kyytiä Itä-Savon mailla. Näistä käymään vaikka nuorten luokan kyysä yhden sijoituserän verran ihan komiaa ajua. Mennäänpä sitten kyytille. Ja nuorten luoksahan tuli ihan sijoituskin. Niin mennään nyt sitten kahtoon omat soholoilut yleisessä luokassa.
Tuommoinen pikku vika tuli eskorttiin yleisessä luokassa repes laalinkki perästä irti. Pikku juttu. Tuli sitä muutenkin ehkä vähän ajetuman näköinen. No joo, ja se olisi nyt ajokausi varmastikin meidän osalta taputeltu. Niin. Seuraavaksi sitten tuohon vielä venttiilin välissä kohilleen, niin päästään sitten seuraavalla videolla dynottaan Sierraa ja kahtoon, mitä tuo nokkaakselin vaihto vaikutti tai vaikuttaa moottorin toimivuuteen. En tiedä mitä sitä odottaa. Toivottavasti tulisi ainakin pitemmästi toimivaa kierrosaluetta. Mutta se nähdään sitten seuraavalla videolla. Ei muuta kuin se on moro.